No joo, sit mennään ineen. Ja tiimi pysyy mukana. Tiimi pysyy mukana. Siitä lähdetään liikkeelle. Käskytään nyt saman tien. Onno, onno. Se on itse asiassa vähän paska paikka. Luotin, että mä saan sen shotin. Okei, mitäs tää on? Optional access? Jotain. Ei, kyllä mun pakko ottaa pistoa. Voisko tän nyt ottaa täältä pois? Ketä vastaan tänne taistelut? Ihan minne sattuu, meni kyllä tota shield. Laittapakaa se. Ui. Tässä pitää olla... Tämä on kyllä paha, koska tavallaan nyt kumminkin sniperihän nyt olisi meidän niin ykköspyssy. Sitten tavallaan jotenkin ei uskalla käyttää. Ja tällä mun pitää vissiin tehdä ehkä jotain. Onko se sen, jos mä hoidan? Toki siis hyvä puolihan on, että tää siis hipeltelyjutuissahan mä oon aika vahvoilla, koska meillä on tosiaan toi skill. Set the shield generate. Okei, okay, joo, ilmeisesti tänne ja tonne. Älä viitti nyt. Älä viitti ollenkaan. How many of these guys are there? No, mä hoitan tän tässä nyt samaan tien. Pitäis kestää. Okei, tässä kestää kyllähän saatan kauan. Come on. Tää. Ei mihin melkein hyppäsit. Oh no. Mitäs käydä aika iso vahinko. Enkä nyt puhu mistään housuun pissimisestä. Nyt te ootte kyllä jossain hienosti. Hienosti kyllä jumissa. Ja sit toiseen puolelle. Mä meen täältä kautta. Musta tuntuu, että tää voi ehkä olla turvallisempi. En tiedä. Mä en tosiaan sinällään muista tästä hirveesti. Tai tavallaan tässä on tää ulkopuolinen juttu ja sit mennään tonne jonnekin sisälle. Mut sen tarkemmin mä en kyllä oikeesti muista, että mitä kaikkea tässä tapahtuu. Että miten tää kantsis pelata. Ja sieltä tulee ilmeisesti taas. Otatko sen? Kiitos. Just sopivasti reitti. Ei kerkeä käskyttää, kun ampuu pelkkiä päitä. Joo, optional. Overload teki... Okei, nyt me mennään ilmeisesti sit hipelöimään täältä. Ja me saatiin nyt jo se leveli. Ihan super nopeasti. Te voisit itse asiassa melkein kyllä... Okei. Miks se vaan osoittaa sit niinku tähän? Mä en tii. Siis mä hoitan tän tästä nyt pois päivät. Let's go. Niin, tää shieldi lähti pois. Yeah. Sehän on hyvä juttu. Tai en tiedä, miten se käytännössä hyödyttää, mutta veikkaan, että se on hyvä juttu meidän kannalta. Mut joo. Laitetaan sieltä tosiaan pistooleista. Mä nyt laitan sen. Without using the aim function. Mä otan sen sieltä. Yes. Ja teette vissinkin, te saatte vaan aina tuon kaksi per leveli. Niin te ette tuolla neljällä saa kumpikaan mödään. Yes. Sitten eteenpäin. Musta tuntuu, että... Niin. Mä menen tästä keskeltä, koska mä en pelkää. Tää voi olla iso virhe, mutta... voi tulla molemmilta sivuilta, mutta... Se ei pelaa aika pelkää. What? Tak! Nyt oli kyllä... Nyt meni ihan sekaisin, mä vaan rupesin ampumaan. Ampumaan mun skillejä. Haluan nyt nää takana olevat kyllä heti pois päiviltäkin. Tos! Te voitte mennä vaikka sinne. Vähän nyt autan koraa. Mä kyllä edelleen haluaisin ton tuot pois, mutta ehkä noin nyt ei rupee tuot sen ennen pärjäämään. Miten nyt kuolla? Musta tuntuu, että meidän tiimi tekee ihan hyvää työtä kyllä. Jos me jätetään toi nyt vaan tonne oma onneensa nojaan. Nyt on aika paljon tää. Ei oo kiva juttu ollenkaan. Mä rupesin miettimään ton. Just the security disabled the alarm. Oh no. Pitääkö tää jotenkin hoitaa niinku nopeasti?
Tokihan me nyt pystytään tavallaan itse yksikseenkin tää kikkailemaan menemään, mutta mä en tiedä. Okei, ei tää muuten jo ei ruveta yksikseen kikkaan. Tai kun mä en niinku muista, mä muistan tän skene. Et oo totta, miks mä oon ihan täys idiootti, come on! Nyt nähdään mistä kohtaa tää ottaa tän loadin, älä oo alusta. Okei, se on tästä kohtaa, hyvä. Joo. Mut nyt jostain syystä takana on kyllä paljon enemmän porukkaa. Mut jos noin vaan ignoraa, menee vaan eteenpäin. Joo, musta tuntuu, että tää on ihan niinku viable. Viable taku. Joo, mut mä itseasiassa muistan tän kohan, että tää oli mun mielestä se, missä mä jopa taisin kuolla eniten. Tää, missä piti nää disaploit. Mut sitä mä en tavallaan muista, että olinko mä sit jotenkin niinku luulinko mä vaan, että tää toimii silleen, että sun pitää niinku maiseman nopeesti. Tai että ois järkevää tavallaan vetää maiseman nopeesti. Pois, koska tota, että tavallaan, että se ei hälytä lisää porukkaa paikalle. Mä mun mielestä nimenomaan kuolin just tollasiin samankaltaisiin skenaarioihin. Missä tota rynnin liian nopeasti vaan päällä. Ja onko täällä, just mielestäni saa kysyä, että onko täällä sisällä porukkaa. No oliko täällä sisällä porukkaa? No olihan täällä porukkaa. Se sai jonkun sähköhyökkäyksen. Ai. Okei, tää on itseasiassa oikeesti aika paljon porukkaa. Mä lataan rauhassa ja päähän. Se oli valmiiksi haettu shotti. Ja sieltä. Okei, mitä tää tekee? Deactivate. Liittääkö meitä vaan yhden hipelöinti? Musta tuntuu, että ei varmaan. Niin. Ei tässä on aina niinku pienen hetken ilmeisesti, en mä tiedä. Täällä on hirveästi kaikkea, mitä pitäisi hipelöidä. Security override established. Joo, mä oon nyt jo ihan kujalla, että mitä tää tapahtuu. Ees mitä. Äläpä nyt taas. Nyt lähden ihan liikaa seikkailemaan yksiksessä. Ja niinku hyvällä tavalla voi pikkasen välillä soolata, mut sit niinku luota tiimiisi. Nimenomaan muista ainakin käskyttää. Toi on kyllä silleen kiva, että pystyy niinku oikeesti käskyttämään tota tavallaan niinku seinien läpi. Et ne niinku oikeesti lähtee vähän etukäteen, et sulle ei tarvi olla visuaalia niin sanotusti. Ai! Okei, sit vissiin enää tää yks täältä. Ja jotenkin semmonen muistikuva mulla myös on, että mä en jostain syystä löytänyt reittiä johonkin näistä, ja musta rupee vähän tuntuu, että se saattaa olla ehkä tää. Musta myös tuntuu, että nyt mä kyllä oikeesti oon aika yksin. Pääsenkö mä tästä ikkunasta pihalle? Pääsen. Enkä pääse. Pääsen. Juu, ja vihuthan seikkailee, jos on ihan muualla, niin tähän menee se sijaan täydellistä. Tiimi pitää vihut kiireisenä, ja me hoidetaan homma. Noniin, se on siinä. Access the Stronghold Core. Let's go. No niin, ja tiimikin on tää. Kato, mehän voidaan siis skipata nää fightit. Eihän me... Tämähän olikin siis uskomattoman helppo tehtävä, kun ei tarvitsisi fightit. Joo. Vähän nyt ehkä harmittaa, että tuli nyt se yksi kuolema, koska se nyt oli ihan siis... Ihan täyttä idiotismia. Mennäänkö me vaan sisään? Mennäänkö me vaan sisään? Mä menen sisään. Boing. Täällä ollaan. Uis! Noin vissiin noit näkymättömiä, koska mä väitän, että mä en kyllä... En nähnyt tota. Tai siis sitä ei voinut nähdä. No, siinähän se confirmation. Okei, toi itse asiassa aika kiva kyllä toi trackin. Se niinku knockbackkäs molemmat. Tavallaan niinku area of effectin tyylin omaisesti. Terve. Meikö aika ruma ohilaukaus, mutta ei siitäkään sen enempää. Sä vaan niinku loikkasit siihen keskelle. Tai... Noin vihut vaan. Mä oletan, että noin ei tavallaan... Et sun pitää tappaa kaikki täältä, et sit... Peli tota... Tai ei pysty tekemään tätä hommaa sen takia, koska... Koska tota...
Tonne on jäänyt muutama tyyppi. Joo. Aletaan, että meillä nyt high groundi nyt on, on se järkevä. Mä en tiedä, menikö trakki nyt vissiin lähti jonnekin sekoilemaan. Okei, täällä on näköjään kärdin ääli. Mä tarvisin kyllä teidät molemmat nyt oikeesti tänne jeesin. Onko se trakki? Mitä täällä tapahtuu? Mikä takia tää juoksee kun tuhat... Ei, nyt ne taistelee jossain hevon helvetissä. No niin, nyt on trakki on back. Okei, no niin hyvä. Nyt näköjään taistellaan vähän laajemmalla alueella. Muistetaan, että nämä fightit vedetään niin, että ensin normivihut. Ja sitten jätetään viimeiseksi. Kaveri viimeiseksi. Niin toisaalta otetaan sutkin vielä sieltä. Kyllä itse asiassa varmaan saan sut. Jep. La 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 la. I touch my tra la la. Voitko käyttää sun ski... Ei, no cooldownilla. Kaikki cooldownilla. Sä oot muuten oikeesti vähän turhan lähellä. Ja Koras on just tosi kova toi, että tuolla oikeesti niinku pystyy... Ehkä, että mun ehkä kantsi ottaa tää pistoa. Niin, Koras on tosi kovaa toi kyllä. Et kun se pystyy tosiaan vähän niinku teleporttamaan. On, kärkää! Sit pitäis tehdä damagea, mä jäin vaan ihmettelemään. Nyt ei tuu kyllä heduja ollenkaan, mutta tehdään me silti hyvää damagea, joo, me saadaan toi yhden, tai siis kahden yrit. Hyvä. Me saadaan. Ei me muuten itse saatu. No ei saatu ihan ärsyttävästi silleen joku milli HP. No joo, eipä siis silleen hirveesti väliä, kyllä me tää hoidetaan joka tapauksessa. Eihän tää mikään kardinaali. Oliko tää aikaisemmin? Oliko se kardinaali se joku spesiaali tietty? En tiedä. All primary objectives complete. Eliminate remaining. Et oo tosissas. Ei se nyt voi tarkoittaa niitä, jotka on siellä ulkopuolellakin. Mä menen eteenpäin. Mä en usko tohon tekstiin. Mä en halua uskoa. Eihän se nyt siis sinällään, jos tää nyt ei muuten bukaa, et niinku... Et tyyli, et jotenkin tää resettais tän. Joo. Elevator controls. Mä menen eteen. Mä en tiedä, teeks mä tää nyt jotenkin ihan väärin, mutta... Niin oliko se siis oikeesti tässä? Ei se nyt näin helppo voinu olla. Disable the get power facility. Kyllä tää itseasiassa mun mielestä näyttää kyllä sieltä viimeiseltä huoneelta. Okei, eli tavallaanhan tässä nyt ei sit ollut täällä sisällä kuin toi yksi fightti. Mä jotenkin muistin, että tää oli paljon pidempi, mutta sehän oli lähinnä vaan sit toi ulkopuolinen fightti. Ei tämähän nyt olisi ollut siis ihan siis piece of cake vetää ilman kuolemia. Se yksi oli vaan ihan täys sekoilu. No aika jännä. Toki se, niin tokihan nyt pitää taas muistaa se, että mehän ollaan nyt oikeesti. Täältä on kyllä kivat maisemat. Niin ollaan siis käytännössä, vois ajatella, että ollaan full level, koska tota, tän bildin tota, skillit on kaikki full levelet. Okei, mitäs tää, luetaanpas tää ensin. Concerns. This mission is foolish. We hunt for remnant myths while those creatures seek to oppose us. We must make them see the glory of Ket, not dig through the mud of this broken planet. I do not blame the highest one, of course. Our light only seeks to make us strong. The remnant poisoned the highest one's mind. It should be destroyed. Recommendation. You have heard, I'm sure, of the new creatures from beyond dark space. Will they be a threat to enlightenment? The highest one does not worry, but I see pain and war in the future. We must see these creatures for the pestilence they are. I recommend a team of our most trusted to begin elimination. Please, most enlightened, this humble servant seeks an audience with you. When I sleep, I see things, terrible visions of creatures I think I knew once. Why do I feel this way? Do I see the future or the past? Please make it stop. Okay, mikään toi liittyy. Mut joo, tos nyt ilmeisesti vähän niinku viitattiin taas tohon Arkonin
remnantti pakkomielteeseen. That's it. The base is offline. Everything outside too. Take a look. Siis se oli legit siinä. No eihän tää nyt ollut vaikea ollenkaan. Joo. Mä en tiedä periaatteessa tarvis niin, tai mikä... Mä muistaakseni mä siis niinku ekalla pelikerralla hyppäsin tosta ikkunasta vaan pihalle. Mutta totes me poistutaan täältä. En tiedä onks tää, mikä tässä nyt on oikea reitti sitten, mutta... Siis tänne on... Onks tää spawnannut vihollisia? Mikä on... Eiku niin, nyt me ollaan täällä ihan ylhäällä. Joo. Okei, tää meni ihan oikein. Mut joo, en tosiaan tiedä, että mikä siinä, kun siinä oli tosiaan se teksti, että hei, kaikki primary-jutut tehty. Tapaan vielä kaikki jäljellä olevat vihut. Että mikä teksti se tavallaan sit niinku on. Kai me nyt voidaan nää viimeiset pitää nyt viimeistellä. So peaceful. Ui, tipuin. Unlucky. Pääseks se siitä silleen todellakin? Toi on kyllä tosi kiva tässä kyllä mobiilitypuolessa, että et oikeesti niinku toikin on koodattu sillä, että nyt meletetään tää. Ja vielä! Okei, okay, toi kommentti ilmeisesti oli koodattu silleen, että se on ennen kuin sä hoidat tämän homman, niin sä tapat kaikki täältä. Joo, me tehtiin tää näin. Ja siis tää meni siis ihan super helposti ja smoothisti. Mä oon samaan aikaan ehkä jopa vähän pettynyt, että tää oli näin helppo, kun tätä nyt on niinku haipattu. Ja me sen yksi kerta kokeiltiin, mutta tämähän nyt oli ihan uskomattoman helppo. Mut joo, periaatteessa mä en oo ihan varma, että miten toi alarmisysteemi sit käytännössä toimii. Kun mulla on jotenkin semmonen muistikuva, että niitä jotenkin alarmeja olisi tullut enemmän. Ja tossakin selkeästi oli mun mielestä 3 niitä spotteja. Mut joo, en tiedä. Sit voi laittaa kommenttia, jos... On tietämystä siitä, että miten toi nyt sit niinku, että olisiko toi voinut olla jotenkin vaikeampikin fight. Mut joo, se oli vissiin periaatteessa iosi nyt siinä, että sit meillä ei ole täällä enää muita kuin täski hommeleita. Katsotaanpas nyt vielä tätä meidän journalia. Tää nyt ei tosin tainnut muutenkaan olla kuin se toi kettibeissä. Mut joo, nyt ei havarilla ja iosia ei ole täällä enää ollenkaan. Ja katsotaanpas nyt täältä, että oliko meillä nyt oikeesti vielä täällä jotain. Niin, toi yksi memori palanen. Joo, se itse asiassa pitää hommata vielä. Ennen kuin lähetään. Joo, noin kadara. Jep, hyvä. Tämähän meni siis huomattavasti smoothimmin, mitä ajattelin. Ja se oli siis tossa. Mä en muista, oliko toi tyyli nyt jossain niin kuin vuoren huipulla. Kun jotenkin mulla on sellainen muistikuva, että me jätettiin joku, kun me ei vaan päästy sinne. Joo, se oli tuolla. Mutta päästäänkö me sinne helpommin nomadilla vai jalkapelillä? Vai ei kummallakaan? Toi on oikeesti niin kuin, joo, niin se on niin kuin ihan tuolla. Pysty suoraan seinään. Siis nomadikaan ei mun mielestä pysty ihan nyt tällaista vetää. Ei. Eli pitäisikö tänne nyt tulla jotain muuta suuntaa pitkin? Pitäisikö meidän tyyliin tuolta jotenkin kiertää pikkasen? Joo, se taisi itseasiassa muuten olla, että me tossa vaan hypittiin ja loikittiin ja koitettiin päästä Colonists change things, not always for the better. Koitettiin päästä hypipompityylillä, mutta ei päästy. Joo, se on sieltä. Eikö me täältä kumminkin päästä ihan? Vai tullaanko me nyt vaan sitten niinku samaan kohtaan? Ei, eikö me nyt olla korkeammalla kumminkin? Vaikka me nyt täältä loikitaan alas, niin... No katsotaan. Oi. Vähän lähtee lapaista. Mitä vakava. Mut joo, kyllä tässä niinku pikkuhiljaa alkaa kyllä tää meidän pelailukin lähenemään loppua, vaikka kyllä edelleenkin on siis tosi paljon vielä tehtävää, mutta tässä nyt on kumminkin pari planeettaa kumminkin on vähän niinku clearattu kokonaan. Sam, another memory trigger? Yes, though my memory array remains locked.
Additional triggers are required. Kun mä rupesin miettimään, että onko meillä oikeesti enää siis vaan yksi tyyliin. Että pitääkö meidän saada noin kaikki loput vai onko tossa vielä joku yksi välissä. Mutta tota, se voi itse asiassa olla, että meillä ei välttämättä noita muistoja sinällään määrällisesti enää hirveästi puutu, vaikka noita löydettäviä on kyllä useampia. Joo, mutta tota, me nyt hoittiin tää sen verran nopeasti, että mä veikkaan, että me voitais... Eks me tästä päästä suoraan, päästään pois. Niin tota, mennään varmaan sit suoraan sinne Voeldille. Samahan se on tällä sessiolla jo aloittaa, koska siellä Voeldilla taas on sitten kyllä oikeesti... Siellä on kyllä tosi paljon tehtävää. Että tota... Et sitä ei kyllä hoideta ihan tosta noin vaan. Joo, mä käyn nopeasti tsekkaan, onks meillä tullut. Totta kai meillä on aina. Communication from Jarl Ryder. Thank you for visiting my family with me. For someone with such a small family, it must have been overwhelming. Joo, oli siellä kunnon sukukokous oli. Mutta en tiedä kyllä miten. Vähän kyllä mietityttää ja jännittää kyllä, että miten tässä meidän romanssointihommassa käy, koska... Tosiaan mä en tiedä, että ollaanko me nyt vielä lukittu. Musta vähän tuntuu, että me ei välttämättä olla ehkä lukittu kumpaankaan. Mä en muista, miten se tässä tarkalleen ottaen menee, että onko tässä jotenkin tosi selkeä, että hei, ding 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 ding, nyt jos valitset tämän, niin olet lukinut itsesi tähän romanssiin. Mä en muista, miten tavallaan selkeä juttu se on. Mutta tota joo, se olisi kohti Voeldia. Meillä on tosi paljon näitä kaikkia skannattavia juttuja näissä planeettahommissa, mutta ne on kans ehkä sellaista, että mä ehkä jättäisin ne kumminkin sitten, kun vedetään striimissä näitä tilpehöörihommia, niin tota, ne ehkä sopii sit siihen paremmin. Et mä... We just got pinged by another of those ZK trackers. Let's try to get close enough to pull some data. Okay. Tää liittyy taas johonkin tehtävään, mitä mä en ihan nyt kyllä suoralta käytetä muista. Oliko tää nyt joku, joka oli tyyli Nexukselta saatu se joku tehtävä, että meidän piti seurata? Mitäköhän meidän piti seurata? Ei, kun ei vaan muista tälleen suorittaa, mutta edelleen tää on vähän se tämän pelin ongelma. That is when Twitch is self-destruct. Wait, just let me stick a predictive model in this fragment. There, a common vector. Maybe a point of origin. Good job. Let's go. Okay. Sieltä saatiin jotenkin edistettyä sitä. Find the origin of the signal in the knowledge system. Little things that matter. Joo, en nyt kyllä suoralta kädeltä kyllä muista, että mikä. Mä silleen niin hämärästi muista, että joku ton tyyli, tai just joku tommoinen räjähtävä satelliitti oli joskus aikaisemminkin, mutta sen tarkemmin ja enempää en kyllä muista. Yes, ja täältä kuten nähdään, niin täällä kyllä tehtäviä riittää. Mutta se on ihan hyvä, että me saadaan nyt tälleen heti kärkeen ja tää lähettyä liikkeelle. Mä voisin ehkä ottaa Jaalin nyt, kun ollaan kumminkin tota angara planeetalla. Tuntuu, että Jaalilla sitä ekstra dialogia on kyllä paljon enemmän, mitä noilla muita. Et kyllähän tästä meidän pelaillut silleen niin kuin selkeästi Vetra ja BB ehkä myös, sit jää ehkä vähän enemmän paitsi jo, että alussa oli Liamia jonkun verran, Koraan ollut aika lailla koko ajan mukana. Ja tota, sitten Dräkki ja Jaali, ja Jaaliakin ollaan pidetty tosiaan jonkun verran noiden dialogihommien takia, mutta sitten ehkä BB ja Vetra on tällä meidän pelaillut, ja tulee varmasti jäämään, en mä ehkä niitä... Toki tietysti periaatteessa, kun miettii, niin... Itse asiassa mä rupesin miettimään, että pitäisikö meidän ottaa itse asiassa Koran tilalle joku muu. Ehkä me voitaisiin tästä jossain kohtaa vaihtaa. Koska periaatteessahan... me nyt ei ehkä tarvii niin mimmaksata, kuten tosta kettibeisistä näki, että me kyllä aika hyvin tällä hetkellä kyllä hantlataan nämä fightaamiset. Niin siinä mielessä nyt ei ehkä tarvisi... Pitää välttämättä, varsinkaan tällaisissa open world jutuissa ehkä, jos tietää, ettei ole mitään ihan sellaista pelin pahinta fightia tulossa vastaan, niin ei välttämättä tarvi pitää. Okay. Sam, you get anything from this mess? Analyzing. It seems most of their data comes from a single nav point. Updating now. Let's rescue a few very frozen techs. Ei mitään haju, mihin toi on liittynyt.
Mitäs kaikkea meillä on itse asiassa oikeasti, jos nyt ruvetaan katsomaan ihan, että mitä kaikkea täällä Voeldilla on? Catbase, joo, se on iso juttu, siihen me ei ehkä tänään lähetä. Se voisi olla ensi kerran juttu heti alusta. Ja niin valtio myös. Mä mietin, että hetkinen, tää muuten itse asiassa saattaa olla vähän ehkä vaarallinen tehtävä, mitä mä en myös välttämättä ehkä tänään halua tehdä. Toki mä nyt on tässä nyt vielä yksi puolituntinen niin sanotusti jäljellä. Scan evidence from get handler on Voeld. Niin, tää oli tää. Joo, me voitais varmaan ehkä tän itse asiassa näköjään parikin näitä juttuja. Vai pitäisikö meidän mennä sinne valttiin? Mä en tiedä. Se on ne paha tälleen lennosta heittää, että mitä, koska täällä oli tavallaan mun mielestä vähän niinku sit se reitti tonne Catbase, että se on ehdottomasti ensi kerran juttu. Mä tavallaan mietin, kun periaatteessahan nämä vaultit ei ole välttämättä ollut ihan niin pitkiä loppujen lopuksi, vai onko? Niin mä mietin, että pitäisikö meidän itse asiassa mennä jopa toi valtti nyt tekemään. Ja se on. Se on siellä. Joo, mehän taittiin itse asiassa ajaa ton ohi silloin. Viimeksi kun me saatiin, tai avattiin nää tai aktivoitiin noi monolitit. Missäköhän me nomadi muuten itse asiassa? Mikä takia nomadi ei oo täällä? Mutta mä voisin itse asiassa saman tien nyt vaihtaa ton. Vaihtaa Koran pois ja otetaan BB mukaan. Ja BBllä varmaan, kun sulla on pitkäaikaa, kun sä oot viimeksi ollut tiimissä mukana, niin sulla varmaan voisi. Niin ja Jaalilla tietysti myös. No joo, Jaalilla on 8 bojoa. Bojoing. Ja eikös meillä ole sun lojaaliustehtävä? Joo, eli Jaalilla saa tosiaan nää viimeiset täältä pois. Pitäisikö mun sulle ottaa joku weapon damage juttu? Juu, sieltä vaan. Sen enempää miettimättä. Ja BBllä ei muistaakseni oo tehty vielä. Ei. Joten mitäs me sulle otettais? Sä voisit olla ehkä enemmän tällä skillipohjainen. Joten ehkä mä otan sulle skillipohjaisia juttuja. Näinpä tää on niin, sä nyt vähän niinku vaatisit kans sitten että saatais sun lojaliustehtävä tehty. Joo. Mä oon vähän hämmentää nomadi. Saanko mä tästä niinku kutsuttua nomadi vai pitääkö mä sieltä saa? Activate. No niin, ei se ollutkaan täällä valmiita odottamassa. Pidetään kyytiä menoksi. Sinne päin me kai vissiin oltiin ehkä menemässä.